Se nauhoitus. No niin, moikka. Tää on Midnight Group-videot. Nää on ihan parhaita. Nyt me mennään tämmöiseen kilpailuun. Me tehdään näitä videoita Lukan kanssa, me tehdään myös Minecraft-videoita, sit vähän kaikista peleistä. Nyt me mennään etsiä tämmönen tyyppi, jonka kanssa voi kilpailla, rallikilpailu. Niihin voi olla vielä vähän matkaa, mut kyllä me niitä tästä vähän kohta löydetään. Niissä. Nyt alkaa kilpailu, mulle tuli semmosen ilmoitus. Hyvä. Minkä tason? Ralli alkaa. Loading ja nyt se siitä alkaa. Tää on sitä aikaralli, ei mikään harjoitus. Hyvä. Seuraat siis noita keltaisia savuja. Mä oon vähän duunailu mua Ja viippasavu se on nykyään punainen savu. Se on tää on maalasavu. hardilla. Tässä nää autot on tosi pahoja. Mä Tää oon on duunannut kaiken ihan täyteen. Ja sit mä duunasin äsken, koska tää peli oli jostain syystä alkanut kokonaan alusta. Paha feili. No joo, nyt tää meni piilalle. No yritä nyt. Mä olenkin väärä. Me yritetään kuitenkin vielä. Tää voi mennä nyt vähän. Onnea. Onko se nyt vika? Onneksi tää on aika Midnight Club-video. Huono kilpailu. Mutta mä laitan tän oikeesti hardille. Mitäs laitat? Aksi veti media. Onks Mä en media? laittanut hardille, vaan mä laitoin erillä. No, aloitetaanko uusi video? Ei tarvi. No, Älä Luku niin, että paina sitä yhtä Älä vielä, nappia. mä saada. Pudas niin. No niin, että mä saatan vielä saada ton tyypin kiinni. Nyt kattokaa tarkkaan. Tästä voi olla teille hyötyä Midnight Club-kohteissa. Mä menin ohi, oh yeah. Jee. Aja vaan niin kovaa, että toi tyyppi jää jälkeen. Ja voitto! Voitettiin! Pois mä tilaan. Me saatiin 220. Oh yeah. Oh yeah. Loppu. Se ei oo kyllä mitään par...